Lämpimästi tervetuloa. Kerrankin voi sanoa, että lämpimästi tervetuloa, kun on kesän hienoin päivä toistaiseksi varmaan edessä. Ja erityistä mielihyvää se tietysti herättää myös siitä näkökulmasta, että minulla on mahdollisuus tänään juuri tästä aiheesta olla teitä toivottamassa tervetulleeksi. Suomessa on sanonta, että hiljaa hyvä tulee. Ehkä sen voi ottaa termiksi myös tähän eläinsuojelulaki kokonaisuudistukseenkin, että hätäillen ei hyvää tule ja pohjatyö tehdään hyvin. Mutta mitään, niin kuten olen sanonut monta kertaa, niin mitään poikkeuksellista tämmöiseen isoon lainsäädäntöuudistukseen liittyen tähän ei liity. Eli ennemminkin on sääntö kuin poikkeus, että jotta lopputulos on mahdollisimman hyvä, niin se tehdään huolella. Ja erityiskiitoksen haluan kuitenkin tässä alkuvaiheessa jo sanoa sekä sen meidän ohjausryhmämme jäsenille että sen yhteydessä toimineelle projektiryhmälle ja sen jälkeenkin meidän tapaamisissa mukana olleille sidosryhmille avoimesta ja hyvästä keskustelusta, ihan niin kuin suomalaiseen demokratiaan parhaimmillaan kuuluukin. Olen siitä hyvin mielissäni. Tämä ei tarkoita sitä, että alun alkaenkaan oli käsityksenä sitä, että vaikka kaikilla varmasti on selkeänä se tavoite mielessä, että nyt tehdään jotain uutta 2020-lukua ajatellen 1990-luvusta, niin että kaikista asioista ollaan lopussakaan ihan samaa mieltä. Mutta lämmin kiitos siitä, että olette aktiivisesti ja yhteistyöhaluisesti ja kykyisesti olleet tässä työssä mukana. Mulla on kaksi erinomaista lainsäätäjää täällä mukana, eli Tiina Pullola ja Minna Ruotsalo, jotka johdattelee ihan juuri tähän lainsäädännön tai hallituksen esitysluonnoksen sisältöön, jossa on se sisältö nyt sellaisena, niin kuin me olemme virkamiestyönä ja ministeri Lepän johdolla nyt hänen ministerikautensa heti alkumetreillä niin linjanneet. Mutta se mun pääviestini teille, jonka olen sanonut varmasti aikaisemminkin, on se, että se iso ajatus on tässä siinä, että me lähdetään nyt eläinten suojelusta eläinten hyvinvointiin. Eli puhutaan laista eläinten hyvinvointiin liittyen, ja me lähdetään tietysti siitä, että silloin edistetään sitä eläinten hyvinvointia. Ei sillä vanhalla ajatuksella, että pyrkimyksenä on kivun, tuskan ja kärsimyksen estäminen. Ja tämä periaatteellinen asiahan on suuri, se on ehkä suurempi kuin meistä moni on tullut ajatelleeksikaan, ja siinä on erittäin suuressa merkityksessä tietenkin asenteet. Se, miten me eläinten omistajat, haltijat ja eläinten kanssa työskentelevät ja myös luonnoneläimiin suhtautuvat, niin asian ymmärrämme ja käsitämme. Ja meidän yhteinen haaste on nyt sitten laittaa se pykäliksi ja sen jälkeen toimeenpanoksi, mitä se käytännön elämässä sitten tarkoittaakaan. Ja jo tässä yhteydessä haluan korostaa paitsi sitä asennetta, niin myös sitten sitä osaamista ja ammattitaitoa, joka liittyy sekä siihen eläimen omistajaan ja korostuu tietysti täällä tuotantoeläinpuolella, mutta myös meillä kaikilla lemmikkiseuraeläinten omistajilla, mutta myös sitten siinä vaativassa valvontatyössä, joka on myös aivan eri aikakaudella, haluan sanoa, tänä päivänä kuin mitä se on ollut menneinä vuosikymmeninä. Sekä siihen panostettujen resurssien, mutta myös sen osaamisen ja ammattitaidon puolesta. Et tässä mulla voin sanoa, että mulla on sen verran perspektiivejä, että uskallan sanoa, että tämä on aivan totta. Mutta näillä sanoilla niin lämpimästi tervetuloa ja Minna ja Tiina, ottakaapa ohjat käsiinne ja Aaltosen Taina, meidän apulaisosastopäällikkö, toimii sitten tilaisuuden moderaattorina, puheenjohtajana, ja me on jaksoteltu tätä niin kuin ohjelmasta, näette vähän niin, että pidetään pieni taukokin tuossa välissä, mutta kaikilla on mahdollisuus kysymyksiin sekä yhdessä että sitten taukojen aikana myös erikseen, koskee asia sitten mediaa tai
muita asiasta kiinnostuneita. Mutta lämpimästi tervetuloa. Tiina ja Minna, olkaa hyvä.